Moikka moi ja tervetuloa tänne Tunneklinikan kanavalle. Ja tänään mulla on haastateltavana Maria Jeskanen, joka kertoo omakohtaisen kokemuksen siitä, kun hän kävi tämmöisen 3 kerran kehoterapia, tunneterapia, hoitosarjan läpi ja niistä omista kokemuksista ja siihen liittyvistä havainnoista ja saamasta avusta, että mitä hän siinä hoitokertojen aikana pääsi käsittelemään ja miten se mahdollisesti muutti elämänlaatua ja sitä sellaista hyvinvointia. Mutta mä annan Marialle tässä puheenvuoron, hän saa esitellä itsensä, kuka on paikalla. Joo, kiitos kun kutsut mut tänne mukaan. Mä oon siis Maria ja olen itse myöskin kiinalaisen lääketieteen terapeutti ja energiahoitaja ymmärrän hyvin niin kuin energiat ja tunteet ja erilaiset asiat, mikä, niin kuin mikä vaikuttaa meidän hyvinvointiin. Mutta tietysti vaikka kuinka on niitä omia työvälineitä, niin ei aina pysty auttamaan omaa itseään. Se on juuri näin. Lähdetään siitä liikkeelle, että kerro vähän siitä, että puhut kiinalaisesta lääketieteestä ja sitten sulla oli tämmöinen Qigong, sä ohjaat Qigongia, sä oot Qigongin ohjaaja. Joo, mä oon Qigong-ohjaaja. Mä oon ollut jo 18 vuotta ja Qigong on nimenomaan se, että opit niin kuin lukemaan ja tuntemaan omaa energiaa omassa kehossa. Eli Ja, virtaako se niin kuin vapaasti vai onko siellä jotakin, joka on jäänyt jumiin ja miten mä voin siihen vaikuttaa. Ja Qigongin avulla sä voit sitten niin kuin, hengittää ja keskittyä tiettyyn liikkeisiin, hyvin, hyvin pehmeisiin liikkeisiin. Ja sitten kun tätä on tehnyt aika pitkään, niin mä hyvin nopeasti reagoin, kun jotakin on pielessä tai epätasapainossa kropassa. Ja sitten mä lähden yrittämään avaamaan se joko Qigongin avulla tai sitten jotain muuta. Joo, ja sen takia mä halusin kysyäkin tätä justiin, kun tässä tulee tämä energiapuoli mukaan, että kun olit niin hyvin tietoinen kaikesta siitä, mitä sun kehossa tapahtuu ja mitä nousee esille, miten sun keho reagoi siihen vapautumiseen siihen, niin sen takia halusin niin kuin nostaa tätä energiakehotietoisuutta niin kuin esille tässä sun kautta, kun olet kuitenkin niin kuin pitkän linjan ammattilainen siinä. Kyllä joo, ja se on yleensä niin, että kun minä käyn jossain hoidossa, niin mun fyysinen keho reagoi heti. Se Joo, alkaa kramppaa ja se alkaa heittäytyä, että ihan joo, selkeästi energia lähtee yrittämään saada se tasapaino siinä. Ja kyllä, purkamaan myöskin sitten tukoksia. kyllä. Joo, lähdetään siitä liikkeelle, että ihan kysyn sitä, että mikä sut, Mari, sai niin kuin tulemaan tai valitsemaan kehoterapia tunneklinikan hoitomuodon? Joo. Mä oon pitkään kokeillut erilaisia niin kuin asioita ja mä oon aika paljon semmoinen, joka muuten tuntee kehon kautta erilaisia juttuja, niin mielellään kehoterapia on se, mikä toimii mulle, että mulle ei vaan sanotaan juttuja, että nyt tehdään niin tai näin, niin sen takia ihan perinteinen terapia ei varmasti minulle sopisi yhtä hyvin kuin tämän tyyppinen. Ja että mä itse saan kokea sen ja tuntee, että jotakin on näin, niin se tuntuu tosi hyvältä. Ja sinun mä tutustuin sitten syksyllä, kuulin yksi juttu tai luento, joka sä pidit, ja tuli Joo, sitten semmoinen tunne, että sä voisit olla se henkilö, joka voisi minua auttaa. joo. Kiitos. Muistan tuon luentotilaisuuden hyvin ja kiitos siitä, että tunsit kutsun ja tulit vastaanotolle. Että oliko sulla jonkinlainen elämäntilanne sellainen, että se oli jonkinlaisessa solmukohdassa tai junnas paikallaan vai oliko sulla kehollisia ikään kuin tämmöisiä heijastumia, jotka ikään kuin oli sitten siellä sellaisena niin kuin ohjaimena, että haluaisit niitä lähteä käsittelemään? Se lähti kyllä oikeastaan tunteista. Just.
Joo, koska vaikka kuinka tunteekspertti mä oon, niin mä olin huomannut pitkään aikaa, että mä oon aika ärtynyt ja vähän vihainen ja mä reagoin niin kuin asioihin aika voimakkaasti. Ja tämä alkoi mua niin kuin ärsyttää vaan niin kuin Niin, entistä enemmän, että tämä ei ole minä oikeasti, mä en ole tämän tyyppinen, että nyt mä haluan saada kiinni, että mistä tämä juontaa, että tämä nousee niin voimakkaasti liikkeelle. Kun se vaan jatkuu ja jatkuu se tilanne, niin sitten mä päätin, että mä varan sen. joo, kyllä. Ja sitten me käytiin siinä semmoinen alkuhaastattelut, vähän kartoitettiin, että missä mennään ja mitä sulle kuuluu ja millaisia asioita siinä sitten mahdollisesti on jo pinnassa. Ja sitten, että koettiin vähän rakentaa semmoista siltaa myös sinne menneisyyteenkin, että mitä mahdollisesti menneisyys, tämän elämän menneisyys, lapsuus ja ne vaikutteet sieltä sitten mahdollisesti voisi vaikuttaa tähän hetkeen tai olisi siinä sitten kehotietoisuudessa jollakin tavalla heijasteena, että sitä kautta lähdettiin niin kuin liikkeelle niin kuin kaikkien asiakkaiden kanssa samalla tavalla. Oliko sulla minkälaista ensijännitystä, kun sä olit tulossa tunneklinikalle? Joo, oli pientä jännitystä ja jopa niin kuin pientä vastustusta. Vaikka mä olin varannut sen ajan, mutta jotakin niin kuin minussa niin kuin vastusti sen, että en halua nyt tulla tänne. Toisaalta mä tiedostin, että jotakin on nousemassa Ja, ja mä luulen, ja, että se on se, mistä se vastustus sitten tulee. ja, Ja sitten myöskin niin kuin sinä henkilönä ehkä en tuntenut sua mm, niin hyvin ja mä niin kuin koin sen, että pystyykö mä luottaa sinun niin, joo, että mä joo, voin avautua. Ja tämä on minulle todella tärkeä asia ja kyllä, varmasti monelle muillekin. kyllä, kyllä. Mä muistan sitten, kun ensimmäinen sessio oli ohi, niin mä sanoin silloin sinulle, että kiitos, kun olet luottamuksen arvoinen. Joo, niin sanoit, että se oli upeasti ihan siis sanottu. Ja, Ja se on kyllä todella niin kuin tärkeää sen luottamuksellisuuden ja sen turvan tunteen oleminen ja luominen siinä asiakastyöskentelyssä, että kuitenkin ne syvimmät tunneolemukset ja tunneheijastukset vaatii sitä turvan ja luottamuksen tilaa valtavasti ennen kuin ne ensinnäkään tulevat kunnolla esille ja pystyvät niin kuin sitten vapautumaan. kyllä. Ja siellähän on tapahtunut tosi paljon kanssa, ja mä luulen, että mulla oli semmoinen päämäärä myöskin, vaikka mä vastustin, niin mulla oli päämäärä se, että nyt mä antaudun totaalisesti. Joo, Että mä tuun ole ihan auki, ja nyt joo, mun ei tarvitse peitellä yhtään mitään. joo, kyllä. Joo, Joo, ja se toimi. se toimii. Ei tarvittu taistella siitä asiasta. Ei tarvitse taistella sitä ollenkaan, kyllä. Joo. Joo, ja tässä on tämmöinen 3 käyntikerran niin kuin prosessi, jossa sitten aina niin kuin edellinen kerta avasi seuraavaan kertaan tilaa, tunnetta, tietoisuutta, asiaa, mitä käsitellään tai mikä nousee esille. Ja näitähän ei millään tavalla niin kuin pakotettu esille, vaan se aina avautui siitä keskustelun kautta, että sä kerroit, mitä on tapahtunut, mitä on tuntunut, mitä siinä väliajalla on tapahtunut ja missä meet nyt ja onko noussut joku sellainen terävin kärki siellä tunne, tietoisuus, keho akselissa, että sitä haluaisit lähteä käsittelemään. Mennään siihen tämän keskustelun jälkeen, kun oltiin käytetty alkuhaastattelu ja sitten ehdotin sulle, että tehdään kehoterapiaa, että tehdään tämmöistä kehotyöskentelyä, jossa seistään ja sitten katsotaan kehon heijastepisteitä, triggeripisteitä ja sitten vähän manipuloidaan niitä ja tehdään vähän sitten käsien kanssa työskentelyä ja niin poispäin. Niin miltä tämmöinen niin kuin kehotyöskentely sinusta niin kuin tuntui tai se ensivaikutelma oli siihen kehotyöskentelyyn? No, ensivaikutelma oli ehkä se, että mä olin hyvin luottavainen ja mä heti laskeudun semmoiseen rauhantilaan. Ja sitten mä ihmettelin sen, että kun sä kävit heti koskettamassa selän alapuolella
piste, joka on ollut siis äärettömän kipeä kuukausia. Me ei Joo, oltu puhuttu mistään ei, fyysisestä ei, kivusta alussa eikä mitään. Ja sä meet heti siihen. Ja sitten mä olin niin kuin, että siis mitä? Miten sä voit tätä tietää? just, Ja sitten kun huomaa, että siitä, mikä sä kerrot sitten niin kuin erilaisia tunteita, joka nousi, mikä lähdettiin sitten tavallaan niin kuin puhdistamaan, niin ää, minulle tämä toimii tosi hyvin, tämän ja tyyppinen. Joo. Ja kyllä. kroppahan reagoi, niin kuin lähti nykeeseen ja tuntui välillä, että nyt me kaadun tai... Ja sitten hän jossain vaiheessa niin kun tuli vaan itkuukin, ei kun nauru tuli. Kyllä, kyllä. Joo, tuli ihan mieletön nauru, niin kuin, että mä ajattelin, että mistä tämä tuli. Mä en ymmärtänyt mistään mitään, että miksi nyt naurattaa ihan suunnattomasti. Ja sitten näin vaan tapahtuu, ja sitten mä itken kun Ja, hysteerisesti melkein. Joo, kyllä. ja, kyllä. Se on juuri tämä heijasteet, jotka siitä kehosta niin kuin heijastuu, että ne tuottaa semmoisen niin kuin voimakkaamman impulssin, jota sitten ihan niin kuin intuitiivisesti pystyy niin kuin lukemaan. Että se on vähän kuin magneetti, joka vetää sen häiriöityneen tai koteloituneen kehokohdan niin kuin pisteeseen, ja sitten kun sitä manipuloidaan, niin sitten se signaloi siihen hermostoalueeseen ja hermostoon ja sitä kautta lihaksistoon ja sitten siellä oleviin niihin kokemuksiin ja siitä seuranneisiin tunteisiin. Ja sitten totta kai siinä on se kehoreaktiokin, että miten keho on reagoinut sitten siellä elämän eri vaiheissa, missä se tunnetila on syntynyt, niin sillä tavalla se sitten niin kuin siinä hoitotilanteessa niin kuin menee, että se on vähän sellaista niin kuin vähän niin kuin lukisi kehon manuaali, että tuolla ja tuolla on asioita. Kun noita pistetään, niin sitten pistetään ja vähän Mm. manipuloidaan, niin sitten se aukeaa. Joo, Joo. hyvä. Ja tosiaan tämä, niin kuin tämä nauru ja itku, niin nehän on molemmat valtavan hyviä tämmöisiä purkukeinoja, sen kuormituksen purkukeinoja, että joskus voi tulla ensiksi itkua ja sitten saattaa tulla selkeä syvä nauru tai sitten toistepäin, että ensiksi tulee syvä nauru ja sitten tulee syvä itku. Joo. Että se on jännä, miten se keho toimii ja käyttäytyy ihan omalla tavallaan. Ei voi sanoa, että se käyttäytyy näin, koska se käyttäytyy jokaisella ihan eri tavalla. Mm. Kyllä. Joo. No sitten saatiin tämä ensimmäinen hoitokerta päätökseen, niin millainen kehotila sulla tai kehoolo tai millaiset tuntemukset sulla oli sen ensimmäisen hoitokokemuksen jälkeen? No sanotaan, että ensimmäinen oli tavallaan rauhallinen ja vähän niin kuin tyhjennetty, mutta samanaikaisesti kun mä olisin jäänyt junan alle. Just. Joo. Eli koko kroppa oli semmoisessa tilassa, että ei vitsit vieköön, että kävikö mä just punttisalilla vai mitä mä oon niin kuin tehnyt. Ja Kyllä, se tuntuu niin kuin vielä seuraavana päivänäkin. Ja huomasin myös sitten niin kuin jälkeenpäin ei vaan niin kuin se, että kuinka tärkeä se oli myös, että mä kirjoitin ylös asioita, kyllä, joka, nimenomaan, kyllä, ja miten me oltiin puhuttu just sen session aikana, mutta myöskin niin kuin asioita, joka nousi sitten meditaation aikana illalla, kyllä, joka vielä tavallaan vahvisti ja vei eteenpäin sitä kyllä, prosessia, mitä me oltiin jo aloitettu. kyllä. Ja toi Joo. on kyllä tosi tärkeä justiin se hoidon jälkeinen tila ja aika, se itsereflektointi ja auki kirjoittaminen, että se huomattavasti helpottaa lisää ja sitten sen mahdollistaa sitä itse tietoiseksi tulemisesta, siitä prosessista, että mitä siinä tapahtuu, mitä minussa nousee, mitä tämä oivalluttaa ja kenties purkaa sitten vielä jälkikäteen niin kuin asioita auki. Hyvä. Ja siellähän tapahtuu paljon. Mä en muista, oliko se 2 viikkoa se meidän ensimmäisen ja toinen session Kyllä, se joo, välissä. niin taisi olla jo. Joo, ja siinähän tapahtuu niin kuin paljon asioita siinä välissäkin, että se ei ole vaan se, kun mä oon niin kuin sun luona, vaan se on se, Joo, mikä kyllä, siellä on niin kuin laitettu käyntiin, niin se kyllä, prosessi jatkuu, ja mitä kyllä, enemmän mä oon tavallaan tietoinen siitä,
niin sitä paremmin mä pystyn myöskin niin kuin vaikuttaa siihen ja auttaa sitä Kyllä, niin kuin eteenpäin. kyllä, kyllä. Ja Joo. toi on todella tärkeä, mitä just kerrot ja avaat, että niin se on ja niin se pitää olla, että täytyy niin kuin myös huolehtia sen hoidon jälkeen ja käynnin jälkeen itsestään ja olla ikään kuin itsetietoinen siitä, että mä voin toimia, mä voin kirjoittaa, mä voin avata, tämä prosessi jatkuu vielä. Että se ei ole vaan se 1,5 tuntia, vaan se voi jatkuu sitten sen 2-3 päivääkin ihan hyvin siinä vielä ihan rauhassa mennä eteenpäin. Että, joo, hyvä. Ja mitäs mun piti vielä sanoa tuohon noin, niin no se pyyhkiytyi jo mielestä, mutta joo, sitten sovittiin sulle uusi aika ja tulit 2 viikon päästä uudelleen ja milläs mielellä silloin tulit? Kyllä se silloin oli ehkä vähän niin kuin helpompi, ja koska sittenhän mä jo tiesin sut ja mä tiesin vähän, niin mitä siellä tapahtuu. Joo, Ja joo, oli tavallaan helpompi olla siellä, että vaikka aina melkein jokaisen kerran yhteydessä oli se pieni vastustus. Joo, että joku kyllä. siellä sisällä minussa sanoi sen, että ei nyt mennään Ei tonne nyt mennä, ei mennä. nostamaan niitä Kyllä, tunteita ja juttuja. Ja, kyllä. joo, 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 ja tuo joo. on myös hyvä tuoda niin kuin esille, että sitä pientä vastustusta ei kannata myöskään pelästyä, että se voi olla myös niin kuin hyvä merkki siitä, että siellä on nousemassa asioita, että on ainakin valmis siihen, että nyt siellä on ikään kuin tulemassa sitten jotain sellaista, mitä välttämättä en ihan muista enkä tiedäkään niin kuin nousemassa esille. Kyllä. Joo. Joo, ja Joo, koska se ei ole helppoa toi energiatyöskentely kanssa, niin kuin, koska ne nousee ne asiat, mä mietin sitä jossain vaiheessa, että ne nousee ne asiat, mikä on ollut siellä tosi syvällä niin kuin pitkään, ja ne tavallaan, niin kuin, jos sä oot pitänyt jotakin tosi pitkään, niin se on tietynlainen turva sinussa kanssa, vaikka ne on ikäviä asioita, kyllä, kyllä mutta nimenomaan. se on niin Joo. kuin osa sinua. Kyllä, Ja sitten kyllä. se tiedostat ehkä sen, että okei, että nyt mä lähden niin kuin purkaamaan nämä. Mikä Kyllä. sitten jää jäljellä? Niin, juuri näin. Ja kuka mä olen sen jälkeen, kun se purkautuu? Juuri näin, juuri näin. Joo, Joo, se on juuri näin, että ei enää niin kuin voi ilmentää sitä samaa tapaa olemuksessa ja olemisessa, mitä aikaisemmin, kun sieltä jotain lähtee vapautumaan. kyllä. Mutta eihän se niin kuin sitä tarkoita, että maailma muuttuisi pelottavammaksi, vaan sehän tarkoittaa sitä, että sun tapa kohdata maailma muuttuu huomattavasti vapaammaksi. Ja niitä valintoja, jotka aikaisemmin on saattanut tuntua vaikeilta ja haasteisilta, niin niitä on ehkä helpompi kohdata, niitä valintoja ja uudelleen valinta. Joo. No ja niinhän se on, että jos oikein niin kuin pääsee tänne miettimään asioita, se on näin. Mutta kun se mieli on siinä mukana, ja Niin, mielihän niin kuin johdattaa meidät niin kuin monesti ihan väärään suuntaan. Niin, juuri näin, kyllä. mm. Juu, ja se keksii parhaimmat selitykset aina, että miksi ei kannattaisi mennä eikä tulla eikä tehdä mitään. Joo, ei. Joo, Joo. joo. No palaan vielä siihen äskeiseen asiaan, kun nyt on palas mieleen tämä mieleni muisti sen, että juuri tavallaan sen hoitokokemuksen jälkeen, niin että se on todella niin kuin fyysinen työ, mikä siinä tapahtuu. Ja juuri tämä, mitä kerroitkin, että ihan niin kuin olisi punttasella käynyt sen jälkeen, niin siinä me voidaan niin kuin tavallaan myös huomata se, että kuinka valtava voima näillä kokemuksilla ja niihin liittyvillä tunnesidoksilla, jotka on kehossa kiinni, vaikuttaa meidän hermostolliseen toimintaan, niin niillä on älyttömän voimakas vaikutus, vaikka silloin varsinkin, kun niitä on vielä purettu, mutta sitten kun niitä puretaan, niin sitten me tajutaan, että minkälainen kuormitus ja rasitus se on ollut sille meidän kehojärjestelmälle. Joo, Kyllä joo, kyllä se näin on, ja se oikein niin kuin, mä ymmärsin senkin, että minussa on varastoitunut erilaisia tunteita, joka välttämättä ei ole mun tunteita. juuri, toi on hyvä kun nostit Joo, sen koska esille. me tultiin siihen tulokseen, että aika paljon on ollut niin kuin yli sukupolvien niin kuin Kyllä, juttuja, joka mäkin kyllä, edelleenkin on kyllä. kantanut, ja
sitten kun menee niin pitkälle, niin niitä on vaikea ymmärtää Kyllä, itse, vaan kyllä, sitten juuri näin. sit se on hyvä, että joku muu avaa sen. Kyllä, kyllä. Joo, Ja kun niistä muodostuu sitten ikään kuin niitä omia tunteita, omia kokemuksia, omia muistoja, vaikka ne ei olisikaan niin siellä omia juttuja. kyllä, Ja sitten joo, varsinkin siinä perheympäristössä, missä me kasvetaan, kun me ollaan jatkuvasti lapsena niin kuin vanhempien vaikutuksen alasena, niin sieltähän me helposti sitten otetaan niitä kuormituksia ja tunnetiloja itsellemme ja kehoon. Eihän se lapsi niitä osaa purkaa pois. Että siellä ne kulkee matkassa sitten niin kauan, kunnes niitä sitten aletaan jollakin tavalla herättelemään. kyllä. Ja sehän täytyy muistaa, että välttämättä ne asiat ei aina niin kuin yhdellä kertaa lähde auki tai tässä hoitomuodossa, tai ehkä täytyy käydä jotain muita juttuja, tai että aina löytyy se Mm. oikea sitten paikka, missä ne sitten avautuu ne asiat ja lähtee purkautumaan. Joo. Joo, Joo, ja mä koen senkin, että kun joku asia on ollut siellä niin kuin pohjana ehkä lapsuudessa, niin sitten hän on kasattu päällä enemmän ja enemmän ja enemmän ja enemmän kyllä, juttuja. Että kyllä. aina tulee niin kuin tavallaan vastaan niitä asioita, kunnes me niin kuin löydetään se tapaa purkaa ne, eikö Juuri vaan? näin, Ja sitten kun juuri näin. lähdetään purkaa, niin sittenhän se on tätä kuorimista. No sitähän se on. Niin eihän se voi olla sitten yhdellä kerralla, että okei, Ei, ei. nyt mä pääsin tästä. Juuri näin, kyllä. Joo, Mutta sehän on myös, että näinhän me opimme ja alamme ymmärtämään itseämme ja tuntemaan, kuka me olemme ja löytämään sitten myös sitä sisäistä lasta sieltä, josta me halutaan huolehtia ja saada sekin vahvistumaan ja kasvamaan turvallisesti niin kuin tässä omassa elämän tilanteessa, missä me ollaan nyt. joo, kyllä. Joo, Ja hyvä. Ja sitten kolmas kerta tuli sieltä, taisi olla taas pari viikkoa aikaa kyllä. siinä, että oli prosessointiaikaa ja miten tämä kolmas kerta, minkälaiset fiilikset? Mä kolmas kerta olin sillä tavalla, että mä olen tosi ärtynyt, kun mä tulin sinne. Ja ihan silleen niin kuin tosi huonolla tuulella. Joo, Ja ehkä, ja vähän semmoinen tunne, että ja ei vitsit, että miksi mä tuun nyt sit sun luo, niin kuin, ja nyt kaikki on niin kuin näin huonosti tai mm. Mm. ärsyttävää tai näin. Kunnes mä tajusin, että tämähän on tarkoituksenmukaista, että mä Kyllä, tuun just siinä tilassa, kyllä, kyllä, että se tunne on oikein kunnolla päällä ja sitten päästiin jotenkin niin kuin tämmöiseen toiseen asian ytimeen, mikä oli varmaan ihan tarkoitettu sitten kyllä, kyllä, työskennellä sitten se kolmas kerta. kyllä. Joo, Ja, juu, ei kannata niin kuin sen tilan kautta, jos on ärtynyt tai vihan tai kiukku, niin sen tilan kautta ikään kuin jättää tulematta, vaan sehän on just optimaalinen tila, koska siinä on kaikki ne pinnassa ne asiat, ja sitä kautta sitten päästään vähän semmoisiin juuriinkin kiinni, ehkä vielä sen asian suhteen, että mistä se kiukku kumpuaa, mistä se viha tulee, oot sä saanut olla vihainen, onko sun vihaa kestetty, onko sun turvasta näyttää vihaa. Nämä on semmoisia niin kuin asioita, joita me hyvin herkästi niin kuin suojataan. Me painetaan niitä alaspäin sinne, että me ei oikeastaan näytetä loppuviimeistä todellisia tunteita, tai että kelle me ollaan vihaisia, miksi me ollaan sille vihaisia, mitä se ajattelee, kun me ollaan sille vihainen. Niin mm, taas niin kuin sitten tunneterapiassa, geoterapiassa on turvallista olla siinä ympäristössä ja käydä sitä asiaa läpi sitten ja saada purkaa sitä ydintä, että mistä se kumpuaa. Ja sitten myös se, että ei pelkästään niin kuin kehoterapiaa tai tunneterapiaa, vaan sitten, että tätä syvällistä alitajunnan mielen työskentelyä, jossa sitten ohjasin sua kohtaamaan, muuttamaan, näkemään sitä tilannetta ja kuorimaan pois sitä, miltä se tilanne on näyttänyt. Että tämmöistä kehollista ja sitten syvällistä alitajuista työskentelyä käytettiin niin kuin apuna sitten
sun hoitomatkassa. Joo. Ja se on niin kuin painaisi joku switchi, Just, koska sitten yhtäkkiä niin kuin energia muuttuu. just, kyllä, Ei vaan minussa, vaan jotenkin niin kuin ympäristössä. Ja sehän on kyllä, tietysti, kun minussa muuttuu energia, niin se vaikuttaa niin kuin asioihin niin kuin mun kyllä, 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 ympärilläkin. kyllä. Joo, että siellä huomasin aika nopeasti niin kuin muutosta Joo, se joo, viimeisen ja session. Joo. kyllä. Joo, Mm. ja kuuntelijoidenkin on hyvä niin kuin kuulla se, että se on kuitenkin niin kuin se kollektiivinen vaikute. Kun vaikuttaa itseensä, purkaa itseensä, niin se kollektiivisesti vaikuttaa myös niihin ihmisiin, kehen suhteisiin sä purat niitä asioita pois. Eli tavallaan ne, kun puhutaan peilauksista tai peilisoluista tai alitajusta peilauksesta, niin silloin kun se peilaus lähtee purkautumaan sieltä, niin eihän sillä ympäristölläkään enää tarvetta peilata meille takaisinpäin sitä, mitä me ollaan pyydetty niitä peilaamaan meitä vastaan. Että sillä tavalla se on niin kuin syvä ja monisyinen vaikutteinen, eikä sitä energiaa siitä voi millään poistaa sillä tavalla pois, että ne ei olisi ikään kuin näissä hoidoissa tai hoidoissa yleensä mukana. Aina on kyse energiasta ja siitä energian vaihtamisesta, mitä me vaihdetaan toistemme ihmisten kanssa. Ja kun me vaihdetaan toisten ihmisten kanssa kohtaamisesta, niin silloin se kaikki meidän sisältö siellä heijastuspinnassa on niin kuin mukana, mitä se toinen ihminen katsoo, että reagoi noihin tai ei reagoi, tuntuu hyvältä, miellyttävältä tai toi ei tunnu hyvältä. Että tämmöistä energiatietoisuutta ja sen olemassaoloa tämä elämä on Joo. koko aika. Joo. Ja kyllähän se selkeästi niin kuin tämän tyyppinen hoitomuoto, ja kun me suostutaan hoitamaan itseemme just niin kuin Kyllä, energeettisellä pohjalla, niin se lähtee avaamaan uusia väyliä. kyllä, Niin kyllä, kuin ihan vaikka työelämässä tai perhe-elämässä kyllä, kyllä, tai missä vaan, että siellä jossain syystä niin kuin, vähän niin kuin että joku uusi tie valaistuu, tai mitäs mä voisin sen sanoa. kyllä, Mutta ihan selkeästi tapahtuu niin kuin isommissa perspektiivissä niin kuin tämä koko asia. kyllä. Joo. Joo, ja semmoista vielä sulta kysyn, että tässä sun omassa matkassa ja nämä 3 hoitokertaa, jota tässä nyt avattiin ja vähän pintaa raapastiin ja kerrottiin siitä, niin oliko se riittävä sulle tämä 3 tähän sun tarpeeseen, mihin sä tarvit juuri tätä hoitomuotoa, niin oliko se sulle tähän hetkeen riittävä määrä? Tällä hetkellä se oli riittävä Joo, just nimenomaan tähän niin kuin asiaan, että minkä takia mä tulin. kyllä, Koen, että ehdottomasti täytyy olla vähintään 3 kertaa. Ja kyllä, nythän se on niin kiinni siitä, että missä ihminen itse on siinä kyllä. vaiheessa, kun hän Juuri tulee näin, sun luo. juuri näin. Me ei voida tietää, että onko mä semmoinen, joka tarvii 3 kertaa vai tarviiko 10 kertaa vai 15 Kyllä, kertaa. kyllä, kyllä, Vaan sehän on niin kuin, miten se lähtee avautumaan ja kuinka kyllä, hyvin ymmärtää tämän asian. kyllä, Mä sanoin sulle kanssa niin kuin viime kertaa, että nyt mä otan taukoa ja kyllä, kyllä, annan nämä asiat niin kuin integroitua ja sitten mä tiedän, kyllä, että pitääkö mä tulla uudestaan, niin sitten tulee kyllä. niin helposti uudestaan. Juu, täytyy antaa elämän näyttää, miltä se näyttää. Kyllä, ja kuulustella omaa kehoa. Kyllä, kyllä, Eli se on edelleenkin se, missä mä oon, että mä osaan kuulostella ja kuunnella, että okei, nyt on jotakin, joka vähän niin kuin ei joo, ihan toimi, että nyt kannattaa mennä sitten taas uudestaan. kyllä. Ja Joo. siihen vielä haluaisin sun kommentin, että tuntuko sinusta siltä, että me oltaisiin jauhettu tai käsitelty jotain asiaa näillä 3 kerralla aina uudelleen ja uudelleen ja uudelleen? Vai oliko aina jokaisella käyntikerralla noussut joku sellainen oma juttunsa siihen hoitokertaan, käyntikertaan liittyen? Joo, ei missään nimessä jauhettu. Ei tullut mitään semmoista tunnetta, vaan se on tavallaan, että jos se näkee sen tämmöisenä pohjana, niin me lähdettiin täällä lavaamaan ja sitten jotenkin se lähti
nousemaan siihen seuraavaan tasoon, seuraavaan kertaan ja sitten tässä työskenneltiin ja sitten taas mentiin eri tasolle. Että kyllä kyllä, se meni niin kuin koko ajan niin kuin kyllä, eteenpäin. kyllä, Mä en itse myöskään usko siihen, että me jäädään vaan jauhaa sitä samaa kyllä, juttua siinä, kyllä, koska kyllä, sit me oltaisiin jääty sinne kyllä, ja se kyllä, ei hyödyntää ketään, vaan kyllä siellä täytyy kyllä, tapahtua se avaava tunne tavallaan. kyllä, Ja joo. Ja siitä ei oikeastaan tarvitse itse edes huolehtia, vaan ne asiat ikään kuin tulee sieltä niin kuin itsellään esille, mikä se loppuviimeksi sitten aina sen kerran se ydin siinä on. kyllä. Joo. Ja. Hyvä. Olisiko sulla jonkinlainen loppusitaatti tai tällainen, mitä haluaisit sanoa ihmisille, jotka miettii tällaista tunnekehoterapiatyöskentelyä? Mitä haluaisit sanoa heille? Mä haluaisin sanoa heille, että tavallaan me annetaan meidän tunteille liian, sanotaan liian pieni arvo, eli ei aina huomataan ne, ja silti me annetaan ne tunteet vaikuttaa meidän elämään tosi paljon. Kyllä, Ja kun tunteet pitää niin kuin liikkua ja olla, ja ne on energiaa, ja ne ei saisi jäädä pysyvästi johonkin tiettyihin paikkoihin meidän kehossa, ja tunnetyöskentely olisi hyvä jokaisella tehdä, koska musta kyllä, tuntuu, että meillä on jokainen on jonkunlainen trauma. Ei tarvitse olla mitään hirveän vakavaa, mutta saattaa olla jotakin, joka on jäänyt meidän kehoon kyllä, asumaan. kyllä. Ja jos löytyy tapaa niin kuin vapauttamaan sen, niin ehdottomasti suosittelen niin kuin sinua niin kuin siihen. Kiitos, kiitos. Ja se on niin kuin kaunis tapa, mikä sinulla on tehdä tätä töitä. Kiitos, Ja kiitos. Ja niin kuin mä sanoin jo, niin sä olit luottamuksen arvoinen, niin Kiitos. sekin on todella tärkeä. Joo, Joo. kyllä. Nämä oli kuule ihanat loppusanat tähän sun hoitokokemukseen niin kuin liittyen ja siihen sellaiseen arvoon ja arvostukseen, jonka sä annoit mulle tähän työskentelyyn, että millä tavalla sua autoin ja miten sä koit sen mun auttamisen tavan ja tyylin ja sen luottamuksen olemisen siellä työskentelyssä, niin siitä ihan huikean suuri kiitos sulle. Ja kiitos siitä, että sä halusit antaa tämän omakohtaisen haastattelun ja kertoa sen tarinan, koska mä uskon, että se on niin kuin monelle ihmisille, jotka miettii erilaisia hoitomuotoja, niin tärkeää myös saada semmoinen niin kuin asiakaslähtöinen palaute, kokemuspalaute siitä, että mitä olet kokenut ja mitä hyötyä ja mitä siellä tapahtuu ja millaista se on. Kiitos sullekin, Mika. Kiitos sulle Maria ja palataan. Oli Hyvä. hieno kokemus. Kiitos, kiitos. Moikka.